niin sais hyvää iltaa teille, oikein hyvää iltaa kaikille teille ja meikäläinen tässä nyt ajattelin, että mä laittaisin teetä. Kato, kun mä en vittis ottaa enää kahvia näin myöhään, kello on jo yli 7, niin 5 yli, niin ei tässä enää kahvia oteta. Vittis kahvia ottaa, niin keitetään teetä nyt, vaikka mä en ole teen ystävä yhtään. Yhtään on teen ystävää, mitä se täällä tuli. Äiti antoi taas, kun se olisi heittämässä roskiin, niin mustaa makkaraa. Kohta syödään mustaa makkaraa tosta naamariin ja tästä katsotaan joku tee, hyvä tee, minkä hän ottaisi teetä. Pitkästä aikaa. En mä teen ystävä ole, mutta olisiko tommonen hyvä? Green tea. Tuleeko tuossa joulu mieleen, kun tällässä teetä vetelee naamari? Otetaan semmonen siitä vaan. Semmosta. Noin, nyt saadaan teetä sinne ja tosta tulee kohta teevettä. Teetä tulee kohta ja joo, tossa on mun teekuppi. Teekuppina on, eli apukuppi. Tää on VT lahjoittama meikäläiselle. Joskus lahjoitti meikäläiselle tällä, se osti kirpparilta. Tässä on hauska, kun tässä on tää kahva, on tämmönen erikoiskahva tässä. Ja sitä semmonen se joskus lahjoitti meikäläiselle tommosen kupin, niin pääsee teetä juomaan siitä. Sitten se on mun teekuppi. Mitäs muuta? Ihan hyvin tänään on päivä on ollut semmoinen kohtalaispäivä ja katsotaan mitä tässä illalla vielä touhutaan vielä. Touhuttaisi tätä illalla sitten ja nom. Maistuisi varmaan sullekin. On vaan niin hyvää. Aha. En oo avannu sinappia. En oo sinappia vielä avannu, niin ei saa sinappia tästä. Tästä ei saa sinappia vielä. Mä lähden nyt availeen. Täällä on vielä tääkin, tää yksi sinappi, mikä meillä oli VT:n kanssa. Tää sinappi oli tuolla grillauksessa. VT:n kanssa, kun makkaraa grillattiin, meillä oli sinappi siellä. Saamarikoita tätä meinaa tulla. Kulinen sinappi on loppu. Toimii. Kotisinappi toimii. Kyllä. Hyvin kyllä toimii. Aha. Joo, tuli ottaa vähän paperia kun sitä. Jumman kautta tää nyt sotkee tää koko musta makkara perkula. Puolukkahilloa tai huutas aika pirusti puolukkahilloa, mutta meneehän se näinkin, kun on sinapit, ettei ole mitään Turun sinappipaskaa. Kun on aitona oikein sinappi kohdalla, niin silloin toimii musta makkara.
Noin. Noin. Ja Electrolux. Toimii vedenkeiti, ihan loistavasti toimii vedenkeiti. Ihan 5/5 on vedenkeiti. Electrolux. Ei ole mitään Precon vedenkeittimiä, eikä ole mitään sellaisia APC-vedenkeittimiä. Mikä oli ihan susi. Muistatte varmaan sen pienen, mihin ei mahtunut kuin yhden kupin verran vettä. Ja tähän mahtuu se 1,7 litraa. Melkein semmoisen uuden maitopurkin verran, mitä maitopurkissakin on se uutuutena on tullut se uusi. Tähän nyt sotkee tää musta makkara aika pirusti. Mutta kyllä se tästä. Kyllä toimii sinapilla aika mahtavasti. No, tästä ei vaan tule täältä. Täältä ei vaan tule, kun tää on loppuun kulutettu sinappini. Täältä ei tule. No, mitä sinun päiväsi on mennyt? Onko ollut 5/5 vai 0/5 tää tiistaipäivä? No. Loppuu kohta sitten näitten syöminen, kun alkaa lihaton lokakuuni. Niin. Loppuu herkuttelut kohta kokonaan. Mutta ei mun sen ihmeempää tähän iltaan. Oikein mukavaa illan jatkoa teille kaikille. Voittakaa jaksaa ja pärjäilkää. Ei muuta kuin mä vedän teet naamariin ja tästä lähdetään liikenteeseen. Näihin kuviin ja näihin tunnelemiin täältä.